No niin, hyvää päivää täällä Supernes. Tämme täällä taas. Reagoitette YouTube-videon. Tämme Halloween-videon mitä Best Halloween Pranks and Fails. Jos sä millä tää video on, niin aloitetaan sä millä tää video tämä on. Toi pelästyi. Ai. Toi pelästyi kunnolla. Se kunnolla pelästyi. Samoin ne muutkin tuo takana. Voi oikeesti saparka. Ei saa pelättää. Se pelästyi. Koira lähti pakoon. Pränkki. Voi lapsi parakka. Se pelästyi. Ai. Älytin. Ei mennä putkeen. Se pelästyi. Sinne meni. Hän pelästyi. I'm scary. Se on hyppy pelästystä. Hän on lapsi parkka. Sinne meni. Hyppy pelästys. Se pelästi. Se kaatui. Ai. Se pelästi. Se pelästi. Nää tolleen. Oi voi, vielä ei parka. Ja, ai suora pallo pää. Se pelästyi. No. Pelästyi. Se pelästyi. Näitä mieltä tää hauska ja aika hyvää oli. Tää hauska oli. Niin kiitos paljon, kun se tuli videoni. Nennään taas seuraavassa videossa. Kiitos, kun katsotte. Kiitos ja moi. Nennään taas. Moikka!